Siinä on tosiaan Malkan toinen fasaan ja mun toinen fasaan, että hienosti on mennyt. Paikka! Paikka! Paikka tänne! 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 Täällä! Paikka! Nouda! Jes! Täällä! Tänne! Tää! Nouda! Nouda! Irti! Kiitos! Hyvä! Jes! Hieno! Oi jee, mitkä fiilikset! Malkalle elämän ensimmäinen fasaani niinku täydelliseen riistatyöhön. Voi mahdoton, mikä fiilis! Malka otti seisonnan ja hetken päästä sai jo annon avanssin, niin otti fasaanit ylähän ja täydelliseen riistatyöhön ukko fasaani. Oi jättä. Onneksi on tässä Hartin mettästyspuvussa tää riistatasku, niin saa fasaaninkin sinne kätevästi. Jos mä nyt yksin tätä saan tänne luikattua, mutta paikka! Paikka! Thank you.
Paikka! Paikka! Tänne! Tänne! Sivu! Nouda! Hyvä! Täällä! Istu! Nouda! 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 Istu! Irti! Hyvä! Hieno! Hieno! Hyvä! No niin, lähdettiin kiertämään tässä tällainen pelto ja Malkalle saatiin seisontahan naaras fasaani. Peräänmen oli vähän ruma, mutta sain Malka vielä siitä takaisin ja sitten Malka noutohon siitä. Ja sitten sen jälkeen Malka törmäsi fasaani kukkohon tuossa ja se lähti sitten Malkan ryntäyksestä pois. Ei saatu edes avanssia kokeiltua, ei Malka seisonut siihen. Autolle päin käveltäessä Malka otti seisonnan meihin vastapallohon ja annoin kauempaa sitä avanssia, niin toistakymmentä peltopyytä lähti sitten siitä lentohon ja Malka seisoi niitä hienosti. Nyt käydään vielä autolla pieni siirtyminen ja käydään katsomassa toinen paikka ennen pimiä.